No, tämä vitsi kuuluu näin. Pikkukalle oli isänsä kanssa Suomi-Ruotsi ottelussa. Ruotsi teki maalin ja sitten Pikkukalle isä huusi, voi paska. Pikkukalle kysyi, mikä se on. Se on meidän eteismattomme nimi, uusi nimi. Sitten Ruotsi teki taas maalin, voi helvetti, sanoi Pikkukalle isä. Pikkukalle kysyi, mikä se on. Se on meidän naulakkomme nimi. Sitten Ruotsi teki taas maalin. Sitten Pikkukalle isä sanoi, voi kyrpä. Sitten Pikkukalle kysyi, mikä se on. No, Pikkukallen isäpää sattui vastaamaan, meidän uusi automme. Sitten Pikkukallen isä sanoi, että voi perkele. Sitten Pikkukalle kysyi, mikä se on. Se on meidän, se on uuden viemärin nimi. Ja sitten he menivät kotiin. Heille tuli vieraita. Sitten kun Pikkukalle neuvoi vieraita, voitte pyyhkää jalkanne tuohon paskaan, heittää takit helvettiin. Ja sitten jos tulee hätä, voitte mennä vessaan. Siellä on putki, joka johtaa perkeleen suuhun. Sitten jos on asiaa, niin isäni on puunaamassa uutta kyrpäänsä. Mä haluun nähdä sen. Se jäi se haista paska. No se uusi. Haista paska kun katsoit. Ja nyt mä haluun nähdä sen. Näytä se mulle. Haluan itse nähdä sen. Paska koulu, paska.